mä luin yhden tutkimuksen, missä sanottiin näin, että tärkein valinta, mikä niin kuin ihmiset menee teatteriin, on ne näyttelijät siinä näytelmässä. Niin jos halutaan enemmän nuoria ihmisiä näytelmiin, niin pitäisi ottaa joku sellainen, joka vetoo nuoriin. Mä luin, että joka näytelmään pitää ottaa cheek. Miettikää, miten mahtavaa se on. Cheek Hamlettina silleen, että ollakko vai eikö olla? Tai jos mä olisin sä, niin kyllä mäkin olisin. Tai tiettäkö, 7 veljestä on se kohta, tiettäkö, kun ne opettajat niitä aakkosia se. A, A, B, A, C, A, voi jumalauta! Onko se tsiikki? Kuka muu muka?